fasoletta. Niin? Mä etsin kotia. Tässä lukee, että lastenkoti.
Minä tulen kohta. Olisikohan näissä ei mitään Jari Litmosesta tai Mika Häkkisestä? Ihmisten kestävyysvaje kansaa. Ihmisten yliaikaisten.
Tervetuloa tutustumaan tähän Kaavin uuteen soivakotiin. Avataan tässä nyt loppuvuodesta ja valmistunut tässä syksyn aikana. Selkoset on heitetty seljälleen, maa on rajona auki. Rentoutu, Jesse. Anna sen katsoa rauhassa. Älä me piiloon. Voilà. Sois bien calme. Très tranquille. Tranquille. Ok. Ihana ääni. Mikä sun nimi on? Mä en oo sit mikään pikkutyttö, vaikka mä tykkäänkin palomiehistä. Mikä ei mene Pepita norsu? Mä tunnen mun vatsalla jotain kovaa. Saitko muistiin? Pidä muistona, Superman. Helvetti, kun tuli yhtäkkiä kuuma. Täytyy olla kaikilla selkeät hoitolinjat. Täytyy tehdä haiproja sattuneista jutuista ja läheltä piti tilanteista. Asukaspalaveri pidetään viikoittain. Tästäkin tietysti muistio aina kansioon. Ja viikon virikehetket kirjataan lisäksi myös kansioon, jotta omaisetkin näkevät, mitä puuhasteltu. Ruoka, hygienia, virike ja tiimipalaverit säännöllisesti. Näistäkin pitää olla muistiot. Ajatus.
poliisi, pukuun puetut. Sätkyy. Pekki, Pinja ja Heikki, Simi, Matilda, Amanda, Ilmari ja Eveliina. Terveiset täältä Etelä-Mantereelta. Olen tavannut hurjan hauskaa porukkaa, enkä ole siivonut pitkään aikaan. Terveiset Onnelille ja Annelille. Muistakaa pitää hauskaa. Maailma on ihmeellinen. No niin, kuuluuko nyt paremmin? Kuuluuko paremmin? Kuuluuko? Terve.